30. syyskuuta vuonna 1978 kaapattiin Oulusta Helsinkiin lähtenyt Finnairin vuorokone. Alkoi Suomen ensimmäinen lentokonekaappaus, joka kesti 18 tuntia. Ja oli paha yksi karhokopli ja sen poliisilaitoksella, joka sanoi, että oli paha Erno jyvällä. Minä sanoin, miksi et lasahuttanut? Minähän seison 2,5 minuuttia ovijoukossa, käet oli näin. Ja mietin vaan, että mihin kohtaan ammuta ja käykö kipiää. Niin miksi et ampunut, perkele? Minä olin ensin, minä seisonut siellä tuulettumassa. Minä seison teitä varten. Ja juuri tullut uutinen kertoo, että Finnairin Oulusta lähdössä ollut lentokone on kaapattu. Kone on tällä hetkellä Oulunsalon lentoasemalla. Kone on lähes täysi eikä kaappaa ja päästä ketään ulos. Kaapattu kone laskeutui Helsinki-Vantaan lentokentälle hieman ennen kello 5 iltapäivällä. Osa matkustajista päästettiin ulos. Siellä vaan kerrottiin, että miehet ulos. Ja noin naiset jää koneeseen ja... Koneeseen jäivät kapteeni, perämies, yksi lentoemäntä, 8 matkustajaa. Kaappajan vaatimuksia saapui selvittämään kaappajan pyynnöstä sitoutumaton juristi. Kello 19 aikaan illalla kone nousi suuntanaan Oulu. Tällöin kaappaaja, oululainen liikemies Arno Lamminparras, esitti vaatimuksensa 675 000 markkaa jaettavaksi perheelleen Kaunialan sotavammasairaalalle ja SOS-lapsikylälle. Kello 00.35 kone oli matkustajineen jälleen Helsinki-Vantaan lentokentällä. Odotettiin ja kello 2.20 koneen ovet aukaistiin. Finnairin matkustajakoneen eilen kaapannut mies on vapauttanut koneessa panttivankeina olleet naismatkustajat ja pakottanut koneen lentämään Amsterdamiin ja sieltä edelleen kohti Tukholmaa. Mä voin toistaa ne vielä. Virtanen, Hankonen, Marjamaa, Aspelund, Hakkarainen, Lamminparras. Vähän yli 8 kone nousee taas ilmaan suuntana Oulu. Kaappaaja ilmoittaa tarvitsemansa auton, kuljettajan ja vaimonsa autoon. Hän lupaa vapauttaa koneen miehistön, jos tämä toteutetaan. Ei hän oikeastaan sanonut mitään, hän vain puristi meitä kädestä. Ja... Oulun poliisi pidätti vähän aikaa sitten oululaisen lentokonekaappaajan. Kaappaaja pidätettiin kodistaan äkkirynnäköllä. Poliisi on koko päivän ajan piirittänyt kaappaajan kotitaloa, johon tämä tänä aamuna palasi. Syyskuun lopulla tapahtuneesta ensimmäisestä suomalaisesta lentokonekaappauksesta on langetettu tuomio tänään. Vantaan kihlakunnan oikeus on tuominut Finnairin vuorokoneen kaapanneen merkonomi Arno Lamminpartaan vankeuteen 7 vuodeksi ja 9 kuukaudeksi. Ensikertalaisena Lamminparras istuu tuomiostaan puolet eli 3,5 vuotta. Päälle tuli vielä 103 päivän vankilatuomio konkurssirikoksesta. Vankilatuomioiden jälkeen Lamminparras yritti saada elämänsä alkuun Suomessa. Asiat eivät kuitenkaan sujuneet ja vuonna 1984 Lamminparras muutti Ruotsiin ja vaihtoi nimensä. Seurasi 4. vuosisadan hiljaisuus Lamminpartaan julkisessa elämässä, kunnes vuonna 2008 hänen sukulaisensa kuolema Suomessa johti yhteydenpitoon Iltapäivälehden kanssa. Konekaappauksesta syntyi kirja ja kirjan pohjalta elokuva, jonka ensi-ilta oli viime tammikuussa. Lamminparras katuu sitä, että kertoo asioistaan julkisuudessa. Hänen mukaansa kirja ja elokuva antavat hänestä ja tapahtumista väärän kuvan. Hän on ystäviltään Suomesta kuullut, että hänestä on tehty alkoholisoitunut narri. Tämän korjatakseen hän suostui elämänsä ensimmäiseen ja samalla viimeiseen televisiohaastatteluun. Lensimme tapaamaan häntä keskiseen Ruotsiin. Oli aika antaa Lamminpartaalle mahdollisuus olla itse asiassaan kuultuna. Lamminparras odotti lentokentällä. Hänen mukaansa lentovieraita ollaan aina vastassa. Terve, pääsit vankilamaan. Jaha, täällä on tässä auto. Lähetäisikö? Ajelemaan kotia kohti.
Käymme läpi yli 3 vuosikymmenen takaisia tapahtumia, lähtien liikkeelle siitä, minne konekaappausta seurannut suuri yleisö hänet jätti, eli vankilavuosiin. Siihen kysymykseen, että millä tavalla minua kohdeltiin. Minua kohdeltiin presiis sillä tavalla, kun minä kohtelin heitä. Ei mulla ollut mitään vaikeuksia kenenkään kanssa siellä. Päinvastoin minä tein sen, mikä käskettiin, piin suuni kiinni. Ja en protestannut mitään, ruuasta nyt ei kannata puhuakaan, mutta en protestannut ketään vastaan ja yritin olla aivan niin kuin sanotaan vankien joukossa tuomatta itsestäni julki oikeastaan mitään. Oli siellä semmoisiakin konnia, joka leikkeli lehdistä lentokoneen kuvia ja löivät naulaa minun oven ulkopuolelle ja niin päin pois. No se on niiden, miten sanotaan, kovakalloisten taikka, niin, kalloisten taikka tyhmien töitä. Ja apropos, ja ne yksi ukko, maalaisukko, sanoi, että kuule Arnohan, sinua olisi pitänyt tehdä eri lailla tämä systeemi, minä sitä millä lailla. Niin se sanoi, että kääriä dynamiittipötkyjä koko ruumis ympärillä ja uhata siltä. Taikka sitten, jos et olisi halunnut itseä tappaa, ottaa joku öljylaiva tuosta, joka on täynnä öljyä, ja mennään merelle ja avata proput. Mä sanoin, no mitä minä olisin saanut, paskaset öljyt vaan päälleni sieltä. Tämmöisiä tämä oli tämä homma. Vankilavuosien jälkeen Lamminparas teki erilaisia töitä parisen vuotta, mutta elämä ei kuitenkaan Suomessa enää luonnistanut. Tie vei Ruotsiin, jossa Lamminparas opetteli uuden kielen ja löysi töitä muuntajatehtaalla ja kuljetusyrityksessä. Ainoa vaihtoehto mulla oli lähteä vähän kauemmas, koska mitään tulevaisuutta ei siinä maassa minun näkemykseni mukaan ollut. Minä haluan tässä maassa niin ihan nollasta ja ihan tuntemattomana ihmisenä. Kenelläkään ei ollut mitään ennakkoluuloja mua vastaan. Ja sitten siellä lehdistössä sanottiin, että on häipynyt maan alle, ettei tiedetä missä on ja niin päin pois. No ensinnäkin tämä totuus on, että minua pidettiin Suomen vaarallisempina rikollisena. Minulla oli oltava yhteys kriminaalihoito. Mikä se on, joka valvoja joo just, joka vapautui vangesta, niin 2 vuoden ajan kerran kuukaudessa minun piti soittaa, missä olen ja mitä teen. Ja silloin silti sanotaan lehdistössä, että kukaan ei tiedä mistään, mitä minä olin. Mut kun tulit tänne Ruotsiin, elämä oli aika lailla alussa ja muuta, niin jotenkinhan piti saada muiden ihmisten luottamus siitä, että uskaltaa taas niin kuin kaverata, ryhtyä uusiin suhteisiin, niin mistä se kumpusi? Kun tähän maahan astun, määrättyjä kiertotietoja tulin tänne, niin minä päätin jo laivalla, että yhteenkään suomalaiseen en ota yhteyttä. Minä katkaisen kaikki välit silloin, kun Etelä-Satamasta lyötiin köyvet, nakattiin laivaa tai niin pollaristani pois. Enkä ole ottanut. Minun siinä firmassa, bussivirmassa oli sekä suomalaisia että ruottalaisia, mutta me oltiin siinä yhteisessä kahvihuoneessa. Me juteltiin vaan, mutta se jäi siihen asteluun. Minä olen koskaan päästänyt ketään itseäni sisälle kokonaisuudessa. Ei emäntäkään pääse, vaikka se on väärin sanova. Mutta mä oon oppinut siinä elämän saatossa, pikkusen pitää jättää itselle. Lamminparas asettelee sanojaan huolella ja sanoo useaan otteeseen, että hän ei halua kertoa kaikkea tietämäänsä. Luottamusta ei ole kehenkään. Niin, sen takia, että taas tulee se epäluuloisuus ihmisiä. No minä kyllä voin jakaa vaikka muille sitä omia epäluuloja, niin tulee se, että jos minä paljastan kaikki itse, ei rötöksiä eikä semmoisia, vaan mikä liikkuu täällä sisällä, niin joskus tulee semmoinen tilanne, että joku
voi käyttää sitä hyväkseen. Mä lyö niin kuin sanotaan vyön alle. Ja sen minä olen varonut. Ei minun oma kultani tuollani tiedä. Kaikki muut se tietää. Joka ikisen sana, mitä minä tässä kerron. Mutta se sekään, hänkään ei ole päässyt minun sisällä. Siinä on 25-30%, jonka minä vaan pitää itselläni. Ja niin paljon me ollaan tultu hyviksi tuttaviksi, sanotaan hän ja minä, että kun minä olen tehnyt heikkopäinen töitä, sitten siivousfirma ynnä muuta, niin kun minä tulen kotiin ja väsyneenä ja hikisenä, minä menen tuonne balkongelle, siinä on oma nurkkaus. Otan siiteripullon tai pikkupullon votkaa, riippuu mikä päivä ja kuinka väsynyt olen. Panen oven kiinni, otan tupakit siihen ja saatan istua 2-3 tuntia. Ja kun ovi on kiinni, sinne ei minun vaimo tuu. Molemmat on käynyt 2 avioliittoa läpi. Molemmat oli sisäisesti niin katkeria ja niin epäluuloisia koko maailmaa vastaan, että se otti vuosia hioa nämä särmät niistä tehtaan tekemistä kuulalaakerista pois. Ja nyt ne on pois, eikä siihen mennyt kuin 25 vuotta. Ja minä voin sanoa se heti, joo, minähän sinä hävisi. Niin multa on lähtenyt särmät. Lammin paras katsoi, että hänestä ja koko konekaappauksesta on Suomessa syntynyt vinoutunut kuva, jossa hänestä on tehty milloin surkea narri ja milloin kylmäpäinen terroristi. Missä vaiheessa sinä päätit kaapata sen koneen? Siinä vaiheessa, kun käskettiin pois lentomäntä. Ja kippari sanoi, että istu Arno siellä, kun me esiteltiin itse. Siinä sivutuolissa. Aivan paikallaan. Niin, monta kertaa sanoi. Mä sanoin, no ketä minä tässä uskon. Niin se sanoi, että Rajalahti vai mikä se hän nimensä, että isko oli paakossa jo kiinni. Istu siinä, niin siellä on kaikki päällä. Istu vaan rauhassa siinä. Niin ei, en mitään lähteä pois. Mä pukkasin hänet pois ja otin pistoolin povitaskusta ja sanoin, että nyt riittää. Nyt lähdetään tekemään sen mukaan, kun minä haluan. Se oli räjähys aivoissa. Se oli se viimeinen tippa, joka kaetaan sinne pääkariin. Aivan kaikki oli impulsiivista. Minä en tiennyt siinä vaiheessa, kun minä sen otin esille. Siinä vaiheessa raksahti takaisinpää liian myöhäistä poika. Minä jatkoin. Ei ollut muuta mahdollisuutta. Sen verran kuitenkin oli ottanut aseen mukaan ja vielä hankkinutkin sen kaverilta. Että... Joo, mutta en minä sitä varten ottanut. Minä otin, kun minä lähdin vieraaseen kaupunkiin. Ei Helsingin kaupunki mikään hyvämainen paikalle ventovieraalle maalaispojalle. Kyllä mulla oli oikeus itseäni puolustaa, jos mä kertaan aseenkantolupa on. Ja oma ase, joka varastettiin. No sinulla oli kuitenkin muutakin kättä pitempään mukana siinä keikalla. Oliko mulla? Oli mulla yksi Lapin leukku. Se stämmää. Armeija, jolta joku oli tyhmyttäni katkon noita. Käytin niin kuin kirvenä sitä puukkoa. No sekin oli vaan tavallaan minun tärkein muisto. Eihän mä olen sillä kotua mitään ollut. Kaikki jäi hälle. Ja ihmisen luonne on semmoiset, että vain hyvät jää. Ja sen takia me ollaan semmoisia, että niin me jaksetaan eteenpäin. Jos me ruvettaisiin katsomaan hyvä ja paha tulisi suuremmaksi, niin meillä kävisi väärin kaikilla. Siinä pitää näkyä positiivista. Minä olen käynyt kovan koulun, jos sanotaan näin. Tullut pohjalta, on noussut siihen pisteeseen asti, jonka minä olen itse silloin, kun minä tulin tähän maahan, päättänyt tulla ja olisin päässyt korkeammallekin, mutta sitten kun tuli sairaudet. Minkä vuoksi sinä kaappasit sen koneen? Olipa hyvä kysymys. Siitä on 12, melkein 13 vuotta olen kävin psykologin kanssa täällä ja psykiatrin ylilääkärin kanssa.
Sandbohovissa läpi nämä asiakkaat, ja kunnes tämä Euroopan paras psykologi näissä asioissa, tanskalainen, oli täällä, kerran viikossa tavattiin, sanoi mulle lopussa, että Arno, me pannaan lokki päälle, kansi päälle, että ei me päästä mihinkään tästä. Että siinä on joku solomu matkassa, joka ei, ei tule ulos hypnoosillakaan, vaan se on jotakin siellä, joka on, olkoon se sitten syntymästä asti taikka mistä geeneistä, en mä tiedä. Eli vastausta kysymykseen, miksi ei löytynyt? Niin, miksi ei löytynyt, niin. Ei löytynyt, juu, se on hyvä kysymys. Miksi ei löytynyt? No siellä on joku proppu, joka estää. Ja mitä mulla, niin kuin mä sanoisin, mitä mulla on väliksi, jos mä kerron tai olen kertomatta ja jättänyt. Johan minut on ruoittu selkänahkaa myöten koko Suomen lehdistö 30 vuotta, 34 vuotta nytten. Miksi minä nyt uskaltaisi tätäkin asiaa sanoa, jos minä vaan tietäisin sen. Sitä taakkaahan minä olen kantanut ja kivirekiä vetänyt perässäni jo 34 vuotta. Minä olisin ollut vaikka älyllistä kyvyltäni tai niillä mahdollisuutta, niin kuin ne sanovat, lukia vaikka miksi. Mut sitten tuli, eihän se elämä mene aina sen mukaan, mitä toivoo. Sitten tuli sairaudet. Palaan vielä siihen lennon tavallaan loppuvaiheisiin, niin päätit kuitenkin sitä antautua. Miksi? Jollakin tavalla käsitin tämän asian niin, että minä olen ottanut tehtävän. Se tuntuu hullulta, mutta ajatelkaa minun kannalta. Tehtävän vastaan. Tämä tehtävä on semmoinen, että sinun pitää saattaa sen loppuun niin hyvin kuin sinä pystyt, ettei kukaan ihminen tule kärsimään eikä loukkaantu. Ja jos minulle käy jotakin, niin sitä minä otan huomioon. Ja minä tein parhaani. Siksi minä lentelin ees takaisin näin, että minä sain aikaa ajatella, mitä seuraavaksi teen. Rahojen lunnat ja muut paskan marjat. Minä mitään pyytänyt. Jos mennään kuulustelupöytäkirjaan, kyllä siltä poliisin ääni kuuluu ja kysyy, että mitä sinä haluat, tahdoksi sinä rahaa. Minun vastaus oli, että mikäpä ettei. Ja sen minun tueksi osoittaa se, että enhän minä edes tiennyt, mitä minä niillä rahoilla teen, kun minä rupesin miettimään. Emänälle yksi osa, sotainvalle yksi osa, soslapsikulle yksi osa. Miksi minä olen ottanut kaikkia niitä itselle? Sen takia, kun minulla ei ollut tarkoitustakaan, vaan se tuli niin kuin yllättäen. Ja se, niin kuin mä sanoin tässä, että estakaisin lentelin. Joo, minä lentelin ostakseni aikaa. Sen kaappauksen aikana, niin tajusitko sinä, että sä pidit kuitenkin puolta Suomeen jännityksessä, siellä oli ministeriä ja porukkaa, vaikka kuinka paljon. Paskamarjat. Ne ei merkitty enää mulle yhtään mitään. Semmoiset asiat, mitä siellä maassa tapahtui, ei ne minua koskenut ollenkaan. Minä pitää ottaa asiat asiana, ja mulla oli se asia, että nyt ollaan ilmassa, porukkaa on tämä, että jollakin tavalla täytyy minä tämä ratkassa. Ja täällä alhaalla, no eihän minä nyt niin tyhmä ole päästänyt, etteikö tässä koko Suomi ja vähän muukin seuranneet ja herroja ja narreja. Olokoot siellä, kunhan eivät tule siivelelle hyppelemään. Että mulla oli vaan se tarkoitus. En tiedä yhtään mitään siitä, ketä siellä oli ja mitä ne teki. Se oli vaan ääni kahden mikrofonin välityksellä. Ja sitten mulle vielä kirjassa sanotaan, että minä laukun Ohjamo ja kapinin välillä paskat. Minä laukonut kaksi kertaa. Minä kävin sen tyttöriivon tykönä peittämässä sen viltillä, kun se paleli, koska minä olen käskenyt tuon lämmön pois, ettei itse nukaha. Ja siitä mulle on kirjoitettu, että ihmiset säikähtyvät ja huutavat paskan marjat. Ne ei nähdä minusta yhtään mitään, koska minä en halunnut, että ne näkevät. Ne luulivat, että tämä on pelastusharjoitus.
sitä paitsi kaksi kertaa tuli peräjohtaja, perämies käymään omalle puolellaan. Minä olin tällä puolella ja pöytä tässä ja hän tässä. Minä löin pistollin pöydälle ja sanotaan, nyt ruvetaan leikkimään venäläistä rullettia, jos sulla on kanttia se pojalle, kun se oli vähän hermostunut. Että jos sinä saat tuota tämän aseen ennen minua, niin saat lasahuttaa minut aivan tarpeeksi. Sinä saat sitten risti. Emaliin risti ja minä saan puuristi. Mutta jos minä saan sen ensin, siinä voi käydä samalla lailla. Ristit vaan pysyvät saman. Ja oli kahvikuppi kädessä. Se katsoi mua pitkään ja minä katson häntä pitkään silmiin, niin se sanoi mulle näin, että Arno, pane pois. Mutta minä en viittinyt sanoa, että sulla on loppukantti. Silloin teitte paljon diilejä rahoista. Joo. Siitä, miten pääset kotiin, saatko olla siellä vuorokauden vaimon kanssa. Okay. Niin pidettiinkö sinun mielestä ne annetut sopimukset? Jos me jätetään tämä koneessa pidetyt sopimukset pois, diilit, kotia ei pidetty, mutta minä tiesin sitä. Miten tähän voi vastata? Me tehtiin sopimus poliisi tai Karhukoplan kanssa, jonka minä tiesin, että he eivät pidä. Että sovittiin, että minä kello 4 tulen teille sinne itteni voimin tai kävelemään, knallasta menemään, niin kuin sanotaan, tulivat 3, jonka minä tiesin. Ja miksi? Minä olen analysoinut. Siksi, että ei se nyt helvetti käy laatu, että Suomen kansan ainoa kaappari kävelee itsekseen 5 kilometriä poliisilaitokselle. Niin piti näyttää Suomen kansalle, että meillä on Karhukopla täällä, joka pitää aisossa teidät kaikki. Minä sanoin jo vaimolle siellä, että en minä täällä 4 asti ole. Ne tulee ja pitää näyttää mulle. Minulla oli koko ajan se tämä tiivossa, että ei ne pidä. Tässä oli politiikka ja näyttämys mukana. Ja sitä paitsi, kun mennään tähän hyökkäykseen, niin kyllä se oli niin huonosti suunniteltu, että minä olisin pystynyt 10 ampumaan, jos kaikki. Pikkunen käytävä, noin pikkunen, 5-6 askelta. Kaikki tuli samaan aikaan. Ja minä olin siinä keittiön katun kaiteista ja ennen kuin ne kompuroi kaikki yhtä aikaa ylös, minä kerkesin mennä olohuoneeseen ja kaatoin itse kahvia. Silloin ne tulivat. Mulla oli keittiössä pöytä, 4 tuolia ja pöytä ja 4 tuolia ja matto päälle, niin olisi mennyt varttiin, niin kun olisi tullut. No mitä mä olisin sillä pistolla, jos mä olisin ollut se tehnyt, mä olisin napsinut kaikki. Ja olipahan yksi Karhukoplin jäsen poliisilaitoksella, joka sanoi, että olipahan Arno jyvällä. Minä sanoin, miksi et lasahuttanut? Minähän seisoin 2,5 minuuttia ovijoukossa, kädet oli näin. Ja mietin vaan, että mihin kohtaan ammuta ja käykö kipiää. Niin miksi et ampunut, perkele? Minä seisonut siellä tuulettomassa. Minä seisoin teitä varten. Siinä vaiheessa olit jo päättänyt, että sä et ryhdy minkäännäköiseen vastaan. Ei, kun mulla ei mitään ollutkaan. Yksi pavaukku oli ittiä varten. Mitä sä ajattelet nyt 35 vuoden jälkeen siitä tapahtumasarjasta? No, sehän on näin paljon helppo sanoa. Tehtyä ei saa tekemättömäksi, mutta oishan se ollut voinut jäädä tekemättäkin. Se vaan ratkesi päätös siihen suuntaan, että kaikki jäljet pois. Että niin kuin nollitaalaan, se oli tarkoitus. Mutta se, millä tavoin se tapahtui, niin sitä ei ollut. Sitä en laskenut, ottanut huomioon. Se vaan meni. No antaako julkisuus sinun mielestä koskaan anteeksi tämmöisiä asioita? Ei. Enkä minä toisaalta ole sitä sillä lailla ajatellutkaan. Ja toisaalta ei tämä mikään puolustuspuhe ole kenellekään suomalaiselle eikä niin päin pois.
tehty mikä tehty ja minusta on kirjoitettu aivan tarpeeksi, mutta määrättyjä asuja on minusta halunnut korjata, että nyt ei aivan silmille hypitä, niin kuin sanotaan. Lamminpartaan käsitykset kaapparielokuvasta ovat muodostuneet muiden kertoman perusteella. Sitä ei ole vielä esitetty Ruotsissa eikä saatavilla tallenteena. Mä olen saanut mukaani sen elokuvan erityisluvalla. Jaha. Haluatko, että me katsotaan sen? Ei. En mä halua. Jos mä katsoisin sen ja jos mä tiedän, millä mielellä se on tehty, niin minä menisin tuonne, mikä se oli, meidän satamaan Strömmeniin ja venäläisten laivaan ja ostaisin tuo Kalashnikov ja menisin Suomeen tekemään selvää jälkiä. Mitä minun pitää pelätä? Minä olen ollut linnassa ja linnan takana. Ei se linna mua pelota. Eikä poliisit, eikä patruunat. Se on leikki kaukana, jos se lähtee sille tielle. Minä voin melkein pahoin, kun minä ajattelen, että minun pitää nähdä se. Kato, kun nyt on mennyt niin paljon aikaa, nyt on sielu ja järki tasaantunut, nyt on ollut aikaa ajatella, mulla on ollut aikaa ajatella tehtävää, ajatella joitakin muita asioita ja ihmisiä kuin minua itseäni ja niitä parkoja, jotka olivat siellä koneessa. Mulla on aivan erilainen elämä. Minä olen koskaan sanonut, että minä olen onnellinen, nyt minä olen. En mä jaksa. Se on sitten puoli vuotta eteenpäin ja mä oon kärsittävänä tämä asia. Mulla nousee niin paljon vihaa. Minä tiedän suurin piirtein tarinat, mitä siellä ollaan. En mä semmonen konnaa minä nyt ole vieläkin, mutta semmonen tyhjän päivän toimittaja niin kuin minusta on haluttu tehdä ja paskan puhuja. Tietysti se on se häpiä päällä, että minä olen semmoista tehnyt, mutta minkä sinä sille voit? En minä jaksa elää ja voivotella ryypätä koko elämän, että minä olen semmoisen tehnyt, koska minä siitä on niin paljon aikaa ja minä olen sen sovittanut. Ja kukaan ei kärsinyt mitään. Se oli mulla niin kuin ajatuksena, että ei tässä tappeluja tule, eikä muutakaan, vaan se oli minun oma ajatus, että minä sain järkeni päähän ja kylmän hartasti laskin vaan, että enemmän aikaa ja niin päin pois. Ja sitten kun oltiin siellä Oulussa, niin että nyt loppuu minun reissut, että tulkoon hakemaan minut pois. Näin meni asiat. Juvaanko kahvit? Finns need to know about Portugal. Mitä suomalaisten pitää tietää Portugalista? Surffiaalot ovat maailman korkeimmat, mutta nuoret ja kauniit pakenevat silti maasta. 2 vuotta Portugali on säästänyt Euroopan unionin määräysten mukaan. Työttömiä on enemmän kuin koskaan. Hallitusta kiitetään Brysselissä, mutta se ei lämmitä Lissabonin asunnottomia. What do the Finns need to know? Ulkolinja torstaina. Kiehtova maailma vie Amerikan kuuluisimmalle valtatielle. Let's take a walk in the wrong side. Millainen on koomikko Billy Connellin Route 66? I'm gonna cry. Touching moment. Katso Kiehtova maailma tiistaisin 1:00. You ain't seen nothing yet. Heads up! Got a news alert. What's coming? We're cutting into our program with breaking news. I thought this would be a good time to get a couple of things straight. Don't talk to me unless you absolutely have to. I get that there are moments where I'm not the easiest guy to work with. This is an emergency now. Is someone in trouble? Can I jump in? She cannot jump in. Jump on in, Gwen. Will and Mackenzie are going to kill each other and the segment was a train wreck. Hektiseen uutismaailmaan sijoittuva Newsroom. Tiistaisin 1:00. A remarkable story. Gold medal runner born without fully formed legs. She was shot in the right arm.
and she was shot in the head. There's been a terrible accident.